Nuorten äänitoimitus on nuorten ryhmä, jonka tarkoitus on tuoda nuorille tärkeitä asioita esille yhteiskunnallisessa keskustelussa. Mun tehtävä työntekijänä on auttaa nuoria pyörittämään toimitusta, johtamaan sitä, pitämään kokouksia ja tekemään juttuja, jotka voidaan julkaista valtakunnan mediassa ihan samoilla paikoilla lehdessä ja TV:ssä kuin aikuistenkin tekemät jutut. Yhteiskunta tapahtuu nykyään tosi isolta osalta mediassa. Sen takia kaikilla pitää olla mahdollisuus osallistua yhteiskuntaan myös median kautta. Yksi tärkeimmistä nuorisotyön tavoitteista on tukea nuorten osallisuutta, mahdollisuutta vaikuttaa, mahdollisuuksia osallistua yhteiskuntaan. Ja sen takia nuorisotyö on hyvä paikka tukea myös nuorten mediaosallisuutta.